No niin, ja morjotettelee gamei. Joo, meillä on peli. Peli käynnissä. Mitäs peliä meillä on tänään? En mä tiedä. No, siinähän se varmaan näkyykö. Siinä on Broreforska. Sopii meille. Joo. Meniks kauanko säädettiin? Ei mennyt. Ei mennyt. Joku pari minsa ihan hyvä. Päivä. Joo. Press fire to continue. Ei muuta kuin eteenpäin. Ready vaan. Tapetaan ei kaikki. Ei perskele. Onks me... Kattokaa nyt hullut systeemit. Hmm. Ai ai ai. Uudet kamerat ja kaikki. Tänä uudet ja uudet. Kohta räjähtää saleilta. No ylikuumenee. Okei, okay, ehkä tosta hyppäs. Tuosta on puukkoa perässä. No, kumpi maa? No. Mä oon toi. Tosta voi summa mies. Mä menen täältä. Mä täältä pistää liippu. Oh shit. Mä tuun tästä rapaa titi. Hei, mennään ylös. Paskaks saatana! On äijä vai? Mis maa? Se varmaan... Eiku mä oon täällä? No siellä. Onks mä vielä elos? Oonhan mä elos kota. Hei, tää on voltteja. Pysyks nyt molotovia tänään? Ah! Thanks, hei. Mitä? Mitä se huutaa? Let's go! Let's go! Yes! Ah, päästi molemmat en tällä kertaa. Area liberated. Lippureided. Hyvältä näyttää. Hitti kun toi valo tulee mun naamalle ikävästi. Voi voi. Jää se sinne säätä, mä menen tappaa. Kaa. Joo, se on jäljellä. Hei, mikä valo? En tiedä, I'm going away. Ah! Ai ai ai! Texas Ranger. Ui, mitä mä pääsin eloon. Tää nyt meni vähän Minecraftiksi. Miten täältä päästään? Ai, kato! Voltti! Hei, high five! No? Siis, oh no, ei ollu hääpäin, eikä toi puukko. Se käy. Vai, oh! Ai, ai, ai! Sieltä tuli airstrike. Näköjään, ei menny oikein hyvin toi mun hyppely tossa noin. Pääsin tässä ylös. Ei tuolta päästä, eikö kato? Mei nyt, niin mäkin pääsin peliin jo. Kuoli! Mitä hittoa? Missä se fail? No niin. Oh yeah. Näinhän tää taas meni. No niin. Meinasin saman tien hypätä saakeli alas. Ota mä tuota. Aaaa! Pääsin. Hei, miksi mä kuoli? Hirveen joku varmaan tappu. Hei, mä tuun pelastaa sun. Ampu selkä. Mikä mä nyt on? Play run. Mä oon kunnon Jeesus hippi. Dyna. Aaaa! Nyt räti! Puukola. Tule. No, koko ajan mä menen pelastan. Kinkku. Sä räjähtee just varo. Mikä? Toi kinkku vai? Sinne no. Räjähti. Oho. Ja tuolla lippu. Mun lippu. Päästi kerrankin. Taas päästi. Aika hullu. Mitä? Jengi vaan kuolee. No, näköjään vähän muitakin kuin pahiksi. Joo, tää on semmonen speedruni. Katsokko meidän green screeni kusee? No onko se mikään yllätys, kun se säädettiin niin kauan? Hei mä ai, tää heittelee vittu. Ai saatana! Tää heittelee vaan jotain. Mä huomasin. Mä oon ihan paskana. Mä tuun seivas. Hei, ihan pikku editskene juttu. Älä kuole. Pistän kato tohon. Näkyy toi live tuohon. Oh. Oi perkeä! Sitten heitti kinkun sinne. Olemme back in line. Save me, Jesus. No niin, nyt on seivattu. Mennään tappaa kaikki. Mulla on joku leijääkin heidi. Mä en pääs pois tästä. Ai saatana! Jäin alle. Uusi yritys. Rambo! Tää mennään kyykkyyn tai... Ei siinä hit... Ota granu. En mä haluais! Mulla on sarjatuuri murjaa. Jäin noitte palkkialle. Jääpädäpäin. Kukas toi? John McClane. Ei tuu pelastaa mut tuota alhaalla. En tuu, mä yksi. No niin, tietenkin. Eiks tossa nyt tullu? No täällä, kato, nyt tullaan. Save me, Jeebus. Motherfucker! Et sitten tullus pelastaa. Missä sä oot? No tuolla on noita häkkejä, niin siellä. Noni. Noni. Kukas mä oon? Blade. Jipikaijee, matpakaijee. No olin Blade. Pitäis mun tulla taas pelastaa sut? Mikä se on nyt? Rambo? Eiku toi arska. Let's go! Ai saatana! Hippasin propelleihin.
Aha. Niin onko sä tohon jotenkin silleen, että se... Silleen, että se green screenit kusis tolleen. No varmaan aika samaa tässä vaiheessa. No, mä tappaa kaiken. Hei, kuolis mä. En kuollut. Et vielä, kohta. Kohta? Hei, siin sitten. Hyvä, no, odottaa. No minkäs sä oot teet? Minä menen tänne no, jo! Nyt on paljon. Nyt. Mäkin kuolin. Sä kumpis mä oon? Sä oot toi Texas Ranger. Chuck Norris. Pommi perisä se. Nyt mä oon Blade. Mä kuolin. Mä menen tappaa kaikki. No joo! Yksin vaan kato. En sua tarvita tässä ole. No ei näköjään. Mites tää nyt saatais sitä heiltä? Pistäkää kommentti. Down below. Tää on nyt tämmönen vähän purkkaviritys tää meidän juttu tässä. No ihan sama. Niin. Me mennään pelastaa. Kinkku lähtee. Niinku, missä mä oon? Mä oon tää liekin. Ota tommonen. No. En mä kuollu näkö. No ihan. Kukas mä... Hei. Just Dread. I'm the law. I am the law. I'm the law. No niin, kukas siellä? Slice and Dazzeri. No niin, nyt tuli. Mitä tulee tätä saatavasta? Mitä hittoa? Ai saat. No. Mii. Eikö mä mene eteenpäin ja pelasta vaan? Save me. Obi-Wan Kenobi. Mene sä sieltä, mä kaivan tää. No me heittelemään tää krapia. Hittekö, että se pystytään ampuu ylöspäin? Nää on tää huonoja nää teidän teet. D&T. Dynamite. D&T. Ottakaa vähän. I just can't fight. I just gave. Sarja mä tuli murhaus. Just tuli. Otetaan totta noin. Miks toi merkki? Seivataan toi äi. No nyt. Se ready tuli taas. You can ready. Mikäs tällä on spesiaali? Se ainakin ampuu takaisin noin paukkuunsa. No näköjään. Mä ylös. Onks pakko? Oh. Kun mä en osaa tulla sinne. En mäkään. Kato nyt meissä oita. Niin. Niin. Sä oot siellä niin. Nyt mä oon joku play. Tulee vaan. Ei, ai, ai. Noin. Massa pelota. Ei jätti tuolla pihalla kuulla tai erikoisia ääniä. Mennäänpä tutkimaan asiaa. Ai! Tän erikoinen olikin tuollainen itsemurhaa yritys. Kuhetta. Päivän erikoinen. No. No, näin. Woo! Where the fuck am I tuomaan? Nyt trähtää! Mä pelastan tuota itselleni elämän. Miksi? No ei, sitten kun kuoli. Varsin siltä räjähtää. Ei se vielä. Kohta. Täällä räjähtää. No, mä hyppäsin jo alas. Täällä on bossi. Auta mä. No en mä voi. Mä oon kuollut. Die fucker! Pommi sinne. Aha. Hirveen ylilaskelma tuli sinne. Mikä se on? No, tää on taas tää... Ei! Kata! What? Ai saatana! Tää nyt ei menny kauhean hyvin vieläkään. En mä oon vielä elos. Mulla on tää Will Smithin nanoblaster. No mikä tää on? Nanoblaster. No niin, meistä tappaa nyt sen. Okei, kuka haluu kuolla? Mikä sillä on erikoinen? Mä en oikein tietää. Wow! Pharma lasers. No, kuoliks säkin jo? Kai se kuoli jo. Luulis menevän eteenpäin. Ei! One shot, one kill. Aha, siellä onko tuon jihadi? No, sehän lähti hyvin taas. Rambo kuoli. No, niin kuin Blade... Mr. Tsiikin kuoli. Voi jumalaata. I beat it a fool. Mikähän tää jätkä tää nyt on? Mikä jätkä tää? Tää nyt näytti vähän vaaralliselta. Kuka tää?
Mä en tiedä yhtään. Hei. Mä menen hoitelemaan. Sulla on helvetissä elämiä. No, kannattaa pelastaa niitä tyyppejä. Ei varmaankin. Niistä saa elämiä. No, vähän silmässä on. Mä menen hoitelemaan nyt tähän himaan katoon. Pitäisikö pistää vähän lisää kamaa tuohon eteen? No, sun takia hei. Hei, kato! Kato! Nyt on hyvä! Nyt! Älä liiku! Nyt tapetaan kaikki. Nyt kyllä tulee vähän pahasti silmään tuo, mutta ei se kai haittaa. Johanit nyt saatana kuolee sinne. Nyt ei tehdä speedrunning vaan. Okei, speedrun. Pommi! Ai! Voi hitto! Se on hullu jätkä ampuu. No näköjään. Ai se on haulikko. Tää ei oikein toiminut tää juokse eteenpäin. Hei moi, mä oon Blade. Voi hitto, nyt tuli tiedäks. Hei nyt mulla on tää laser. Sikki tyy. Slice and dash. Jade. Tää on hei kato! Tekee sun dashi. Joo, se tekee sellainen dashi, että se hyppää tuonne. Hyppää alas. Hyppää pois. Hyppää pois ja kuolee pois. Hei, nyt tulee tuolla tyyppi. Ei tuu kauan. Ai hitto, mä räädin. Mä en saa ole ampumassa. Niin. Katsokaa! Hyvinhän se meni taas. Noni. Aloitan me antaa niille vähän oikeutta. Who's menevä? I am the law! So close! Kopteri tuli mun tästä. Nyt mennään esille. Nyt tää on ässättävä hei. Kato, pommi sinne. Tossa on jotain juttu. Ai saatana. Siinä on paukkuja. No nyt. Sulla on hirveesti laife. Jätkä ei pelastanut tyyppi. No kai mä kerron, kun äijä pelastaa niin. Kaikki. Voisi tämän tuossa auto tulla, että sit räätetään. Ei tää on... Menee ihan hyvin näin. Dramatti! Ydinpommi. Pantau! No, koitan nyt päästä. Hyppää! Juokse vaan! Täysin hyppää! No niin! Yes. Näin se menee hei. Voitti. Tai me tiedän, sä voitit. Onks toi niinku kuinka monta kertaa kuolta? Siltä se ainakin näyttäisi. Se oli ihan hyvä. Noni, no, jos tää nyt menis vähän paremmin. Mennäs tappaan. Free life. No, nyt. Hei! Paskaks vaan! Ja eiku eteenpäin. Hui! Mä en uskalla tulla nyt, kun se hirveä liekkimeriä kuitenkin tommosena. No ehkä mä tuun. Onks tässä reikä? Ei kai siinä. Oh yeah! Huutatin seinän paskaksi. No mä vaan hyppäsin. Mä tulin peräs. No nyt saattoi... Ai mä oon tynymies. Se. Tynymies, kaiken ties. Haa! Mä antan nyt kinkkuun kanssa. No kalkkuna. Toi siis mulla oli tarkoitus. Tehdä oli. No joo. Mikä tämä on? Onko tämä kinkku? Ei olla. Se oli yllätysmuna. Hey, come save me. Älä kuole. Mennä mä tuun. Noni. Nyt tuli Texas Ranger. Tää on vähän huono tää haulikko, kun se ampuu noin... paskat noin kaikki. Mä mikä ei ole jatka täällä? Kato, puuko tästä perseeseen. Hui! Oho! Ei mun piti puukata sitä. Eikö sulla toi... Jäänä tommonen... Toi mikä toi on? Se neutralisointi särttää, se on mistä lähtee toi... No toi. Joku sellainen. Siis kyllä sä tiedät. Joo. Miten ne käytti sitä laitetta? Joo, sille aurinkoiset päässä. Joo, just se. En muista mikä se nimi on. Ai! En mä kuollukkais. Ota pommi. Ah, save me! Oh yeah. No, Rambo. Oho! Aha. Nyt! Hillitö setti. Nyt mä oon helvettisesti erikoista. Siinä lähti kinkku toimitus.
Oi venäjä! Let's kill it! Näin tulee pommi ihan vitu. Mulla on vähän huono ase tähän. Minä heittelen pommeja. Ai saatana. Hei, nyt on hyvä. Aha. Se on ohjautuva. En varonut. Kato. Tuli kuolema. No näköjään tuli vähän kuolema. Nyt lähtee Bladeen. Mikä tyyppi tää on? Mä en nyt jäin sit tonne noin. Okei. Mä otan tätä. Ehkä elämä. No kiva. Kiva juttu. Ei perse! Oh! No niin, nyt sulla on taas tulee. Hei, tuolla on... Mulla on plan. Hei, tuu... Joo. Pelasta. Mä oon tulos sinne. Jos mä pääsen. Hitaasti ihan varmasti. Ei, joo. Siinä se helikopteri hui menee. Come on! Tää on kunnos pelu. Ei mulla ole koko päivää ihan aikaa. Kyllä siellä on ihan hyvät sakkat siellä sun kopissasi. Riisi ja puuro. Riisipuuro! Hui saatana! Ai siellä kuuluu jätkä tuolla. Full ammo. Niin, kun joo, mä katsoin, että sä tiput sen alle, mutta sieltä on sinä. Älä kuole! No melkein kuoli. On musta naama. Ei noin! No ei se nyt mennyt ihan niin kuin piti. Oh! Aika hillitön paukku. Mäkö jää? Ei ja periskele! Mission failed. Tää ei nyt kauhean hyvältä taas näytä. Hei, nyt mä oon. Mitä se on? Will Smith. Oh shit. Nyt kato. Katos mikä tää on. Ai saatana! Tää ei Terminator. Mikäs tällä on? Ai riikoin! Terminator on erikoista. Kato. Ah, ne muuttu... Arska. Ne on perskaks muuttu. T-1000. Äni, tuolla... Voin tulla pelastaa sut. No, älä kuole. Mikähän musta tulee? Uis Blade. Blade, se varmaan auttaa kans tosi hyvin. Kato, katso tää. Oh, sinne meni alas. Se oli mun plan all along. Hirveen. Arska muuttu perska. No. Arska perska. Noin, mennäs tappaa kaikki. Ai saatana. Tapoit näköjään mut sitten. Sieltä tulee jihadit taas päälle kuule. Save me! Jeepus. Oh yeah, oh yeah. Hän on miinoja varmaan. No. Niihin mä varmaan kuolinkin. Mitähän tää tapahtuu? Kumpi mä oon? Ei kun mä oon se kuollut. Täällä on ku koira. Mä ampus. Voltin perseeseen! Sinne rääti. Eikö se piti tolleen? No. Sarjalla naama vaan. John McClane. Helvetin kivari. Miss mennään? No, näköjään kuolta. Mission fail, ihan hyvä. No niin, hei, ootko mä räjätän noin niille? Kiit. Ite juoksit niin noihin. Ai, saatan! No ja sit kuolta. Mä lähden. Oks! Luuli settimään. Mikäs täällä on? Ui! Mitäs tulla sit tää porukkaa tulee? Mä menin tonne näköjään sit. En mä halunnut tätä pelata yksin. Kato, mitä laskuvarjelta päälle pystyy olleen? Mä otan tästä. Save me. No siellä on joku jätkä. Mikäs tää? No tää on tää joku tyyppi. Pitäis varmaan muistella paremmin noita leffatyyppejä. Kuka toi? Kauhean tutulta näyttää. No. Tuossa on mikä Paco Los Angeles. Ei niin se on se yksi kuka Hertzin nimi oli, en muista. No, terskamies. Lähti kato hengen kaikkea. Huaaaaa!
Bring it on, Dad! Bring it on! Mun isoja koiria! Hei, ota tuolla tuolla spoonityyppi. Miten tää? Tappetaan. Tapetaan kaikki. Come on, me ollaan taas tommosia jänniäkin. Tuo on hyvä toi langattoman kautta tulee. No. No niin, sit se meni ihan harmaks. Niin, heti kun olet haukkumassa. Joo. No on varmaan ihan vitu ikees. Hei, kato, mulla on vielä yksi elämä. Elämää ehkä sitäkään. Vain kuolemaa. Valaistuminen. Joo. Apua, nyt se on kiinni. Mis mä? Poltan. Googlan. Ai saatana. Hän tuntuu ikävältä. Pitää on... taas pelastaa. Joo joo. Kyllä oli huono uhka, nyt on parempi. Lady. Onks tässä Blade Runner? Ne on samaa mies. Oh! Älä mene karkuun! Mä pidättelen näitä. Mitä ne oikeesti tekee? No niin, nyt tapetaan kaikki. Joo. Älä mua tapa! Eikö sä sano, että tapetaan kaikki? Mission fail. Kuin mä oon toi? Mä oon Mr. Law. Nyt mä otan elämän. Oletko häätä? Rysähti. Au! Hyppää ylös! Hyppä. Tossa kraantin ylös. Enä kerran. AAAAH! Hui helvetti. Koira. Au! Hei, tuolla on elämä. Me hakee elämää. Nyt tulee pelastaja. RoboCop. Oliks tässä sun Eikö se niin sun on tommonen? En! Huh! He pelastin sut. Taas. Mä rupesin ihmettelemään tää sun kamerajuttu, että miten sinä toi drive. Hui helvetti! Piip, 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 piip. Jätkä meinaa kuolla koko ajan. No ku, joo. Niin mitä ihmetteit? Kamera... Tuota Triberin juttu, et sillä on se toi se ruumi siihen, tai se juttu. Niin. Sulla oli tommonen jännä juttu. Ai saa. Jännä juttu oli kiinni, katso siinä. Pistetään tonne noin tollanen. Mui hitto! Airstrike. Aha! Mitähän siihen tapahtui? Oh yeah! Sarjalla tulee! Nyt mennään! Joo, mä tuun. Oot mä tuun. Oho! Niin noi tynnyrit on vähän ikäviä. Saatana, kuoli sinne. Noni, pitäis me pistetään eka episode tänne? Pistetään 23 minuuttia. Katsotaan ensi kerralla, mitä tapahtuu. Hirveä meininki. Joo, wow.